Vihreillä tuntuu olevan vähän ongelmia ymmärtää, mitä tarkoittaa sanan ja ajattelun vapaus. Tampereellahan oli vähän aikaa sitten tämä kohu, jossa paikallisen urheiluhallin sponsorin nimi, lyhenne tästä koko nimestä on Uros. Ja sen takia tämän urheiluhallin nimeksi tuli Uros Live. Hauskaa, jonkun mielestä tyhmää, jonkun mielestä nerokasta. Mutta vihreät oli ainoa ryhmä, jonka mielestä tätä nimeä ei saa kertakaikkiaan olla. He ilmoitti, että he ei hyväksy tätä nimeä. Okei. Tulevana viikonloppuna, eli 21.3. täällä Helsingissä järjestetään Messukeskuksessa Ilmastosi-niminen tapahtuma, jossa kokoontuu, sanotaan nyt, valtavirta ilmastotieteen konsensuksen vastaisesti ajattelevia ihmisiä. Eli jotkut kutsuvat heitä denialisteiksi. Mikki Kauste, joka on vihreiden Espoon kaupungin valtuutettu, twiittasi, että hänen mielestään tällaisia tapahtumia, joissa denialistit kokoontuu, ei saisi järjestää. Mitä kertakaikkiaan saa pitää? Viedään tämä Mikki Kausteen ajatus vähän pidemmälle ja leikitään, että jostain hänen kaltaisesti ajattelevasta ihmisestä, siis jostain, joka haluaa, että denialistisia ajatuksia ei esitetä Messukeskuksessa, leikitään, että sellaisesta ihmisestä tulee yksinvaltias. No nyt kun hän on yksinvaltias, niin hän tietenkin yrittää varmistaa, että niin ei pääse käymään. No miten hän varmistaa sen, että Messukeskuksessa ei jossain tapahtumassa sanota denialistisia ajatuksia? Miten hän etukäteen sen voi tietää? Yksi vaihtoehto tietenkin on, että me edellytetään, että diktaattorille toimitetaan aina etukäteen käsikirjoitukset kaikista Messukeskuksen tapahtumista. Ja itse asiassa kaikista muistakin tapahtumista. No sitten diktaattori lukee ja katsoo, että jaha, ok, voitte pitää tapahtuman. Tämä on hirveän raskasta. Koko ajan saisi olla lukemassa kaiken maailman tapahtumien käsikirjoituksia. Sitä paitsi, siellähän voidaan poiketa siitä, mitä täällä on luvattu sanoa. Me ei koskaan voida varmistua siitä. Tämä on raskas ja epätehokas tapa. Hylätään se. Paljon parempi tapa on tietää, mitä ihmiset ajattelee. Koska jos ihmiset ajattelee vääriä ajatuksia, niin ne hyvin todennäköisesti myös sanoo vääriä ajatuksia. No miten me tiedetään, mitä ihmiset ajattelee? Me voidaan kysyä niiltä. Mutta jokainen tajuaa, että kun me kysytään ihmiseltä, mitä se ajattelee, se voi valehdella. Sehän voi sanoa, että se ei ole denialisti, vaikka se oikeasti on denialisti. Mitä me sitten tehdään? Meidän täytyy tietää, mitä ne oikeasti ajattelee. Miten me saadaan tietää, mitä ne oikeasti ajattelee? Me salakuunnellaan niitä. Me salakuunnellaan ihmisiä. Ja sitten kun me kuullaan, että jollain on vääriä ajatuksia, me kirjoitetaan sen nimi ylös sellaiseen mustaan kirjaan. Ja sitten kun meillä on riittävästi nimiä siellä väärin ajattelijoita, mitä me tehdään? Me mennään ja haetaan ne. Me haetaan ne väärin ajattelijat, sen jälkeen me viedään ne leirille. Opetusleirille. Siellä leirillä me opetetaan niille oikeita ja hyviä ajatuksia, ja sen jälkeen kun ne tulee sieltä leiriltä pois, niin sitten ne osaa ajatella.